Tänään me tulemme katsomaan Jeesuksen rukouselämää. Siksi hän on meille tietenkin meidän suurin esimerkki. Ja vaan se asia, että Jeesus oli rukouksessa ihan alusta loppuun asti, pitäisi sanoa meille jotain rukouksen tärkeydestä. Ja me tulemme katsomaan sitä läpi evankeliumin tekstiä. Ja lopussa sitten, jos te haluatte, niin mä oon tehnyt 15 tämmöistä, missä on yli 20 paikkaa, missä Jeesus rukoilee. Taikka missä on viittaus siihen, että Jeesus rukoilee. Että te saatte sitten ottaa mukaan ja katsoa kaikki nämä Raamatun paikat. Niitä on aika monta. Mutta ennen sitä luemme Matteuksen evankeliumi 5. luku ja 13. jae ja siitä eteenpäin. Matteus 5.13. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin pois heitäväksi ja ihmisten talloittavaksi. Te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä, eikä lampua sytytetä ja pannaa vaakan alle, vaan lamppu jalkaan, ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkeisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, jotka on taivaassa. Amen. Jos joku nyt kysyy, mutta mikä tämä nyt on Jeesuksen rukouselämästä, mä sanon vaan, olkaa kärsivällisiä, me pääsemme sinne. Mutta jos mä luen jotain, niin siinä on tarkoitus ja ajatus, vaikka tämä paikka juuri ei puhu rukouksesta. Me tiedämme, että nykymaailmassa kuunteleminen on vaikeampi ja vaikeampi. On tullut yhä haastavampaa. Melu täyttää meidän korvat. Ja aikaa tuntuu joskus loppuvan ihan kesken. On sen takia entistä tärkeämpää pysähtyä ja pohtia se, mikä on tärkeää meidän elämässämme. Niin kuin tiedätte, niin minä olen koulussa opettajana, mä olen aina lapsien kanssa. Mä olen yksi niistä opettajista, eikä koskaan istu opettajan huoneessa, mutta mä olen aina joskus lapsien kanssa puhumassa, juttelemassa. Ja mä sanon heille, että minä pelkään, että tämä sukupolvi, teidän sukupolvi, ei tule enää keksimään mitään. Ruotsi, Suomi, meidän Pohjoismaat on tullut voimakkaaksi ja menestynyt hyvin. Siksi meillä on ollut ihmisiä, jotka on keksinyt ja löytäneet asioita, mikä tänään käytetään ympäri maailmaa. Asia, Atlas Copco, Volvo, Ikea ja semmoista. Mä sanoin, että te ette tule löytämään mitään, siksi te saatte vaan, te otatte vaan vastaan, mutta te ei pysäydytä alkaa miettimään. Teidän kuvittelusmaailma on niin heikko. Siksi se on vaan TikTok ja Snapchat ja kaikki. Ja se tunti jälkeen. Ja mä näen sen, kun mä pyydän heitä kirjoittamaan jotain tai piirtämään, ei tapahdu mitään. Ne on niin täytetty kaikella, mitä maailmassa on. Kaikki, mitä se on. Ja mä sanoin, että TikTok, se on kiinalaisten tapa saada teidät ihan jäntvät, mikä se ruotsiksi, suomeksi voisi olla. Se on aivonpesu. Se on ihan sen takia tehty, että tämä sukupolvi ei itse ajattele enää.
Meidän pitäisi kieltää meidän lapsilta TikTokia ja Snapchatia. Taikka sitten vaan, että ne saisi käyttää sen hyvin vähäisen aikaa. Joskus lapset tulee ja ne nukkuvat koko aamupäivän, siksi ne on ollut 4 asti puhelimen kanssa katsomassa asioita. Ja se on harmillista heille. Mutta joskus meilläkin me olemme niin kiinni niin paljon eri asioista, että kuunteleminen, ja kun mä puhun kuuntelemisessa, se on tietenkin kuunnella Herran ääntä, se tulee vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Ja meillä on kysyttävä, olemmeko kiireessä unohtaneet jotain olennaista. Jotainkin on perusteellista, niin tärkeää. Me juoksamme läpi meidän elämää ja me olemme niin kuin unohtanut, mitä on tärkeimpää. Tietenkin elämä vaatii meistä paljon. Stressi painaa päälle. Ja me unohdamme, että meidän pitää elää erityisesti Jumalan ääressä, hänen läsnäolossa. Alf Henriksson kirjoitti näin kerran, älä kävele liian nopeasti, herra johtaja, ettei sisäin lapsesi jää jälkeen. Muuten stressi ottaa sinut valtaansa. Sisäinen lapsi, jolla on lyhyemmät jalat ja korkeimmat unelmat, haluaa juosta rinnallasi ja oppia elämään ennen kuin on liian myöhäistä. Me juoksemme joskus niin nopeasti, että meidän sieluelämä ei ehti mukaan. Me teemme niin paljon, että meidän hengellinen elämä ei pääse mukaan. On kerrottu semmoinen tarina, että yksi amerikkalainen intiaani, hän oli valkoihoisen kanssa retkellä ja ne meni niin nopeasti ja niin nopeasti eteenpäin. Ja yksi-kaksi hän pysähtyi ja sanoi, minä en jatka enää. Mä sanoin, mitä, miksi? Te olette juoksenut niin nopeasti, että nyt mun pitää odottaa, että sieluni ehtii mukaan. Älä kävele niin liian nopeasti. Matteuksen evankeliumi antaa meille hyvin korkean teon. Te olette maan suola. Te olette maailman valo. Tämä on meidän tehtävämme. Mutta mitä tapahtuu, jos suola menettää maunsa? Mutta mitä, jos valo piilotetaan? Ja 16 sanoo näin, antakaa valonne loistaa. Niin loistakoon teidänkin valo ihmisten edessä. Mutta miten? Joskus voi olla, että me tunnutaan itsemme niin kuin savuva kynttilä. Ja se kynttilä tarvitsee lisää öljyä, lisää happea. Matteuksen evankeliumi 12. luku ja jae 20 sanoo näin, särkynyttä ruokoa hän ei musera, savuavaa lämpän sydäntä hän ei sammuta ja hän on vievä oikeuden voittoon. Herra ei halua sammuttaa liekkiä meidän sydämessä tietenkään, mutta meidän on huolehdittava, että se ei sammu. Pysähtyminen tarkoittaa kuuntelemista, tarkkaavaista kuuntelemista. Me voimme kuunnella, mutta ei kuitenkaan ymmärrä sitä mitään. Me kuunnelemme ääniä, mutta sitä ei tule mitään. Mutta jos me kuuntelemme tarkasti, niin Jumala puhuu meille sanan ja hengen kautta.
Ja sekö on hyvä siihen, että me emme tarvita kuulolaitteita siihen. Tämä on mun ensimmäinen päivä kuulolaitteinen. Se on hyvin kummallista kuulla oman äänen. Mutta hengellistä kuulolaitteita me emme tarvita. Pyhä Henki puhuu meille, kun me pysähdymme. Jumalan sana, hän valaisee Jumalan sanan, että tämä sana tulee eläväksi meidän sydämeen. Meidän pitää jäädä Jumalan eteen rukouksessa. Israel oli usein kiire, hyvin kiire. He jatkivat elämää omilla ehdollaan. Ne unohti niin usein, mitä Jumala heille oli tehnyt ja mitä Jumala oli heille sanonut. Ja he eksyvät aika usein pois Jumalan läsnäolosta, todellisesta elämästä. Siksi todellinen elämä ei ole missään muualla kuin Jumalan yhteydessä. Me kuulimme rukouksessa, että Herra sanoi, että minä olen tullut niin, että minun lampailla on elämä, yltäkyllinen elämä. Se on vaan hänessä, hänen luona, hänen kanssa, kun meillä on semmoinen elämä, että se ei riitä vaan meille, mutta se on ylivuotava elämä, joka valaisee ihmiset, jotka vaeltavat hämärässä yössä. Hebrealaiskirja antaa meille vakavan varoituksen. Hebrealaiskirja 2 ja 1-3. Sen tähden meidän tulee yhä tarkemmin pitää kiinni siitä, mitä olemme kuulleet. Pitää kiinni Jumalan sanasta. Pitää kiinni se, mikä Pyhä Henki valaisee ja tekee eläväksi meidän elämässämme. Miksi? Että me vain joutuisi virran viemiksi. Jos kerran enkelin kautta puhuttu sana pysyi lujana ja jokainen rikkomus ja tottelemattomuus sai oikeamukaisuuden palkan, kuinka me voisimme päästä pakoon, jos me emme välitä tuosta niin suuresta pelastuksesta? Meillä ei ole pieni pelastus. Meillä on suuri pelastus. Me olemme pelastettu Jeesuksen Kristuksen pyhän veren kautta. Ei ole suurempaa. Israeli pelastui meren kautta. Se oli suuri ihme. Sekin oli suuri pelastus. Mutta Jeesuksessa Kristuksessa kaikki ihmiset, kaikki kielet, kaikki heimot saa pelastuksen Jeesuksen Kristuksen veressä. Meillä on suuri pelastus. Se pelastus, jonka itse Herra ensiksi julisti. Ne, jotka sen kuulivat, vahvistivat ja välittivät sen meille. Alkuksi, kun me alkuksi poikkeminen tapahtuu melkein huomattomasti. Mulla on sanottu, mä en ole koskaan sitä itse niin kuin koenut, mutta sanotaan, että jos me haluamme mennä tuolta Brestin kaupungista, joka on tuonne Atlantin puolella Ranska, jos me haluamme lähteä sinne New Yorkiin, että se riippuu, että on aina kun on kaksi, mikä se on, 2 grader. Kaksi aset väärin. Ei sitä huomata niin nopeasti. Mutta mä lupaan teille, että te ette pääse New Yorkiin. Se voi mennä ihan minne vaan, mutta ei se kyllä hyvää satamaa pääse. Se on niin vähäisen alusta,
mutta se kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Ja lopulta se voi johtaa jopa katastrofiin. Herra haluaa johdata meitä, että me kuulemme hänen ääntä. Jesaja 50 sanoo näin. Näin sanoi Herra, missä on äitinne erokirja, jolla olisin ajanut hänet pois? Tai kuka on minun velkajaani, jolla olisin teidät myynyt? Pahojen tekojen tähden teidät on myynty, rikkomuksenne tähden on äitinne ajettu pois. Miksi ei ollut ketään, kun minä tulin? Miksi kukaan ei vastannut, kun minä kutsuin? Onko käteni todella liian lyhyt vapauttamaan? Eikö minulla ole voimaa pelastaa? Minä kuivaan meren nuhtelullani, minä teen virrat autiomaaksi niin, että niiden kalat menettävät. Veden puutteensa ne kuolevat janoon. Minä puen taivaat mustiin ja verhoon ja säkkipukuun. Herra, Herra on antanut minulle opetuslassen kielen niin, että vain sanalla virvotaan väsynettä. Hän herättää korvani aamultaan niin, että kuulen opetuslapsen tavoin. Herra on avannut minun korvani, enkä niskoitellut, en vetänyt pois. Ja vielä Aamoksen kirjan kautta. Katso, päivä tuleva, sanoi Herra, Herra, jolloin minä lähetän maan päällä nälän. En leivän nälkää enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin ihmiset hoippuvat merestä mereen, harhailevat pohjoisesta itään, etsien Herran sanaa, mutta eivät löydä. Mutta tässä tänä iltana on Jumalan sana. Jumala puhui kansalleen, mutta heidän korvansa ei kuulleet. Kukaan ei vastannut, kun Jumala kutsui. Jumala varoitti, että tulisi aika, jolloin he kaipaivat hänen sanaansa. Mutta ne, jotka eivät olleet halunnut kuulla ennemmin, aiemmin, he eivät löytäneet sitä. Mutta Jesaja kertoo, että yksi kuitenkin kuulteli. Herran palvelija kuunteli. Se on kuva Jeesuksesta. Hän kuunteli. Ja tämä on esimerkki siitä, millainen rukouselämämme ja hengellinen tilamme tulisi olla. Sama rukous, että tämä sana voi tulla meidän rukouksi. Herra, herätä. Herra, herätä korvani aamu aamolta niin, että kuulen opetuslapsien tavoin. Jeesus tiesi, kuinka arvokasta rukous ja yhteys taivaalliseen isään oli. Jeesus pyytää meitä olevan maan suola, maailman valo. Jeesus oli suurin valo, mikä koskaan on tullut tähän maailmaan. Ja hän oli rukouksessa alusta loppuun asti. Meillä on annettu käsky, meillä on annettu tehtävä. Miten me voimme edes uskalla luulta, että me voisimme sen tehdä, jos me emme ole rukouksessa? Jos me emme menemme Jeesuksen oman esimerkin kautta. Luukan evankeliumissa, joka on rukouksen evankeliumi, me näemme Jeesuksen rukoillaan monta kertaa ja kertovan kolme vertausta, jotka löytyvät tästä evankeliumista ainoastaan. Ja jos Jeesus tunsi syvää tarvetta rukoilla ja olla yhdessä Jumalan ja kuulla Jumalan ääniä, kuinka voimme ajatella, että meillä ei olisi tarvetta
tehdä samoin tavoin. Se on totta, että maailma vaatii paljon meistä. Ja niin kuin sanoin, on paljon ääniä, paljon tekemisiä, paljon huolia. On helppo, että sydämemme kylmenee joskus ja rakkautemme hiipuu, mutta apua on saatavilla, jos haluamme seurata Jeesuksen esimerkkiä. Ja me näemme, että enemmän kuin Jeesuksella oli tehtävää, enemmän hän rukoili. Ja me tulemme katsomaan läpi Jeesuksen elämää aika nopeasti tietenkin. Mutta Jeesushan hän rukoili ennen palveluntyönsä aloittamista. Hän rukoilee kasteessaan. Ehkä siksi, että tämä oli uusi vaihe hänen elämässään ja hän tiesi, että tämä vaihe kuljetti hänet ristille. Luukkaan evankeliumi 3. jae, luku sanoo näin, jae 21. Kun kaikkia kansaa kastettiin ja myös Jeesus oli saanut kasteen, tapahtui hänen rukoillessaan, että taivas aukeni. Ja pyhä henki laskeutui hänen päälleen ruumillisena muodossa kuin kyyhkynen, ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mieltynyt. Tietenkin me emme ole Jumalan lapsia kuin Jeesus oli Jumalan poika, hän on Jumala itse, mutta me olemme Jumalan lapsia. Ja minä uskallan sanoa, että se on rukoilleen, kun me voimme nähdä taivaan auki. Taivas aukenee kuin ihmiset, vajavaiset heikot, kun me rukoilemme. Taivas aukenee. Jeesushan rukoili tehtyään paljon työtä. Koska hän oli antanut paljon, oli aika virkistyä. Ja Luukan evankeliumin 5. luku sanoo näin. Kun Jeesus oli erässä kaupungissa, siellä oli mies, joka oli yltäpäältä spitalissa. Nähdessään Jeesuksen mies heittäytyi kasvoilleen ja rukoili häntä sanoen, Herra, jos tahdot, sinä voit puhdistaa minut. Jeesus ojensi kätensä, kosketti häntä ja sanoi, minä tahdon, puhdistu. Ja spitaali lähti hänestä heti. Jeesus kielsi häntä kertomasta tästä kenellekään ja sanoi, mene kuitenkin näyttämään itsesi papille ja anna uhuri, niin kuin Mooses on säätänyt todistuksesi puhdistumisestasi. Sanoma Jeesuksesta levisi kuitenkin yhä laajemmalle ja paljon kansa tuli koolle kuullakseen häntä ja parantuksen vaivoistaan, mutta hän vetäytyi erämaahan rukoilemaan. Eikö aika erikoista? Kaikki tulivat ja hän ei laittanut mitään Facebookiin. Hän ei alkanut julistamaan, että nyt on herätys. Tärkeä hänelle oli, että nyt pitää mennä rukoilemaan. Se lukee, paljon kansaa tuli kuullakseen häntä. Paljon kansaa. Mitä minä olisin tehnyt, jos tässä nyt seurakunta oli niin täynnä, että kaikki tulee nyt rukoilemaan. Me laittaisimme varmasti YouTubeen ja kaikkien lehteen, että tulkaa herätys on täällä. On niin mahtava pastori täällä, että tulkaa vaan, että tulee siunaus. Jeesus meni rukoilemaan. Siksi hän tiesi, missä ne todelliset lähteet on. Missä todellinen voima on. Voima on, kun me pysymme Jumalan läsnäolossa.
Jeesus myös rukoili tärkeän ja vaikean valinnan edessä. Hän piti valita apostolia. Mitä siinä oli vaikeaa? No, yksi niistä 12 oli Juudas. En minä ole valinnut Juudaksa. Hän tiesi ihan alusta asti, kuka Juudas oli. Hän tiesi, että hän piti vaelta kavaltajan. Se ei ole mikään helppo asia. Ja joskus meillä on vaikeita kysymyksiä ja valintoja elämässämme. Meidän pitää rukoilla. Luukas 6 sanoo, kerran niihin aikoihin Jeesus lähti vuorelle rukoilemaan ja vietti siellä koko yön rukoillen Jumalaa. Päivän tultua hän kutsui opetuslapsensa luokseen ja valitsi heistä 12, joille hän antoi apostolin nimen. Meidän pitää ottaa aikaa, kun meillä on suurien asioiden edessä valinta. Me emme koskaan saa ottaa tämmöisiä asioita helposti. Ja mä sanon tämän seurakunnalle, kun 10. päivä marraskuuta seurakunta tulee valikoimaan seuraavan pastorin. Minä en ota sitä kevyesti ollenkaan. Ja minä luotan Jumalan seurakuntaan, että Jumala johdattaa seurakuntaa oikein tässä asiassa. Se on asia, minkä puolesta meidän pitää rukoilla, että me menemme oikeaan suuntaan. Mulla on rauha mun sydämessä, mutta mä en luota minun sydämeen, minä luotan vain Herraan. Ja mä luotan, että Herra johdattaa hänen seurakuntaan, se on mun seurakunta, eikä tule koskaan tulemaan. Suuri pelastus on Jeesuksen pelastus. Me tarvitaan rukoilla. Ja meidän omassa elämässämme meillä on asioita, minkä puolesta meidän pitää rukoilla. Emme vaan voi mennä liian nopeasti eteenpäin. Siitä tulee niin usein katastrofeja. Ota vähän sen aikaa, pysäyttää, rukoilla, niin kuin Jeesus. Ja sitten, vaikka on vaikea valinta, niin me luotamme Jumalaan, että hän johdattaa kaiken hänen hyvän tahdon mukaan. Jeesus myös rukoilee valmistakseen hänen lähtöään tästä maailmasta. Kirkastusvuorella hän tapasi Mooseksen ja Elin, joka oli kummatkin lähtenyt tästä maailmasta. Me tiedetään, että Jumala on nyt se ensimmäinen, jolla oli hautausliike. Hän hautasi Mooseksen itse. Ja Eli hän sai päästä kerrillä taivaaseen. Ja nyt ne tuli mukaan juttelemaan Jeesuksen kanssa, miten hän piti lähteä tästä maailmasta. Ja se ei ollut kärrillä. Se oli ristillä. Se oli meidän sielujen puolesta taistelu kuoleman asti. Ja Jeesus oli voittaja. Ja hän rukoili. Luukas 9. Noin 8 päivän kuluttaa siitä Jeesus oli tämän puhunut. Hän otti mukaansa Pietari, Johanneksen, Jaakobin ja nousi vuorelle rukoilemaan. Ja siellä ilmestyi seuraava, mikä se on, etappi siinä, mikä Jumala oli valmistanut Jeesukselle. Ja tietenkin ennen suurinta tehtäväänsä hän rukoili Getsemanissa. Jeesus, hän rukoili, että hän voisi tehdä ei oman tahtonsa, mutta Jumalan tahdonsa. Ja tämä voi olla yksi vaikeimpia rukouksia, mitä on. Meidän tahdomme on aina niin vahvoja. Me haluamme niin paljon ja tahdomme niin paljon. Ja
Joku on sanonut minulle, että meidän oma tahtonsa on se viimeinen, mitä me jätetään ristin juurelle. Siksi me luulemme, että me olemme niin älykkäitä ja niin päteviä, että meidän tahto on varmasti se, mikä meillä on parasta. Mutta me olemme vain pikkulapsia Jumalan edessä ja meidän ymmärrys on niin vajavainen hänen verrattuna. Ja Jeesus rukoili. Opetuslapset nukkuivat. Mutta Jeesus rukoili. Isä, jos sinä tahdot, niin ota tämä malja minulta pois. Älköön kuitenkaan tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun. Wow. Minä uskon, että meidän se kestää, että pitkä aika, kun me voimme ihan rehellisesti, koko sydämellisesti rukoilla tämän rukouksen. Se vaatii, että me olemme aikuisia uskossa. Mutta se on tärkeä. Ja kun me uskallamme rukoilla tätä, niin sitten Jumala hän vie meitä niin ihmeellisiin paikkoihin, ja me saamme nähdä hänen voimansa ihan eri tavalla kuin jos me jäämme meidän omaan pieneen tahtoon. Ja tietenkin Jeesus rukoili ristillä. Ja mikä rukous? Lukas 23. 33. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä tekevät. Mikä voimallinen rukous. Kuoleman tuskassa hän rukoilee, Isä, anna heille anteeksi. Ja lopuksi hän huutaa, se on täytetty. Rukoilee, antaa henkensä. Luukas 23:45-6 sanoo näin. Ja Jeesus huusi kovalla äänellä, Isä, sinun käsisi minä uskon henkeni. Ja sen sanottuaan hän antoi henkensä. Alusta loppuun asti Jeesus rukoili. Rukous on se, joka oli koko ajan merkittävää hänen elämässään. Ja hän opettaa meille tämän yhteyden merkityksen oman elämän kautta. Mutta myös ne kolmen vertauksen kautta, mitä me näemme Luukan evankeliumissa, Luukas 11:5-10, ystävä, joka tulee hakemaan leipää keskellä yötä. Ja Jeesus sanoo, pyytäkää. Etsikää, kolkuttakaa. Jos me etsimme, me löydämme. Jos me pyydämme, me saamme. Jos me kolkutamme, ovi aukaisee. Jumala aukaisee meille oven. Mutta se on me, kun lähdemme sinne päin, me liikumme rukouksessa Jumalan päin. Ja hän vastaa. Luukas 18, me näimme viime kerralla, se on se epäoikeudenmukainen tuomari. Rukoilkaa aina lannistumatta. Sinnikäs rukous. Vaikka me emme näemme aina rukousvastausta, eikä ne vastaukset ole niin kuin me odotamme. Jumala vastaa aina jollain tavalla. Mutta hän haluaa opettaa meille joka kerta jotain, kun me rukoilemme. Ja 18:9-14 on fariseus ja publikaani rukoillaan nöyryydessä ja vilpittömästi. Fariseuksen rukous. Jumala, armahda minua syntistä. Me näemme siis, että Jeesuksen rukouselämä oli alusta loppuun asti. Mutta myös ristin lopun jälkeen Jeesus vielä rukoilee. Eikö tämä on mulle niin ihmeellistä.
Se on niin ihmeellistä. Jeesus rukoilee ylösnousemaan meidän puolesta. Roomalaiskirja 8:34. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on kuollut, onpa hänet vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Jeesus on meidän esirukoilija. Hebrealaiskirja 7:25. Siis hän myös voi todellisesti pelastaa ne, jotka hänen kautta tulevat Jumalaan luo, sillä hän elää aina rukoillakseen heidän puolestaan. Mitä me pelkäämme? Herra Jeesus Kristus itse rukoilee meidän puolestamme. No, tämä antaa meille ymmärtää paremmin, miksi Jeesus oli lempeä Marialle, joka istui hänen jalkoinsa juureen, kun Martta tuli. Et sä näe, että hän vaan istuu siinä. Ja Jeesus sanoi, että hän on valinnut se paremman paikan. Me olemme kaikki Marttoja, miehiä tai naisia. Me olemme huolissaan niin paljon asioista. Mutta Jeesus sanoi, että te voitte valikoida paremman paikan, jota valomme loistaisi ja elämässämme olisi makua, suolaa. Meidän täytyy olla lähellä vanhuskauden aurinkoa, joka antaa meidän elämämme todellisen sisällön ja maun. Meillä ei ole valoa. Jos me haluamme olla maailman valo, niin me voimme ainoastaan heijastaa sen valo, mitä me saamme Jeesukselta. Ja se tulee kirkkaammaksi ja kirkkaammaksi, kun me olemme hänen lähellä häntä. Paikamme tulisi olla Marian paikka, joka istui Jeesuksen jalkojen juuren. Samalla tavalla kuin Jeesus itse oli isänsä edessä. Herra, hän johdattaa meitä. Ja se ei meinaa sitä, että me jäämme aina koko ajan hänen jalkoihin ääreen. Hän antaa myös meille lähtömerkin, mutta usein meidän pitää palata takaisin hakemaan lisää ohjeita. Me olemme niin kuin pikkusia lapsia. Lapset on siinä parin vuoden ikäisiä, niin ne alkaa menemään vähän sen niin kuin pidemmälle ja pidemmälle, mutta ne sitten 1-2 kattoo ympärinsä ja missä on isä, missä on äiti, niin ne juoksee heti takaisin. Ja sitten ne voi lähteä vielä vähän pitkemmälle, mutta ne aina tulee takaisin. Niin me pitämme tulla aina takaisin. Jumalan sanassa on vielä lisää paikkoja, missä Jeesus rukoilee yksinäisyydessä. Siellä on kiitosrukouksia. Luukas 10, kun ne 72 tulee takaisin, Jeesus kiittää taivaan isää. Jeesus rukoilee ennen, kun hän ruokkii 5000 sekä 4000. Ja hän alkoi jo esirukoustyön ennen kuin lähti taivaaseen. Hän rukoili Pietarin puolesta. Hän rukoili opetuslapsien puolesta. Luukas 22 hän rukoili Pietarin puolesta. Johannes 17 ylipappinen rukous. Me tulemme katsomaan sitä varmasti seuraava kerran. Mitä siellä Jeesus rukoilee? Hän rukoilee meidän puolesta. Hän rukoilee siunauksen ennen ehdollista. Hän kiittää Jumalaa ennen kuin hän herättää Lasaruksen. Ja Jeesus ylistää Jumalan siitä, että hän on paljastanut hänen sanomansa lapsille. Matteus 11:25.
Ja Jeesus rukoilee lapsen puolesta. No, vaikka ei ole niin kuin erityistä rukousta tässä, mutta Jeesus laskee kädensä lapsien ylitse. Ja kun sen tehdään, niin on aina siunaus ja rukous. Siihen liittyy rukous. Että te voitte sitten katsoa nämä eri paikat. Mutta tärkeää on, että jos meillä on sanottu, että te olette tämän maailman suola, tai maan suola ja maailman valo, niin se me sanoo minun sydämellä ainakin, että mun pitää olla hyvin lähellä Herraa. Siksi minussa ei ole suolaa, minussa ei ole valoa. Mun elämässämme ei ole mitään makua, jos se ei ole Herra, joka sen minulle antaa. Minun elämässämme ei ole valoa, jos ei ole Herran valoa, joka lostaa minun elämäni läpi. Kuussa ei ole valoa, ainoastaan auringon valo, joka heijastuu maailmaan. Niin me saamme olla lähellä Herraa ja rukoilla ja jäädä hänen läsnäoloon ja täyttyä uudelleen. Ja minun rukous on, että taivas voisi aukea meidän seurakunnan ylitse, kun me rukoilemme. Me tarvitaan sitä. Me tarvitaan uutta voimaa, uutta voitelua, Pyhän Hengen voimaa seurakunnassa. Että me näemme, että monet uudet ihmiset, sielut kääntyvät Herralle. Se tapahtuu ainoastaan rukouksen kautta. Ei se tapahdu meidän sanojen kautta. Se tapahtuu Jumalan sanan saarnan, mutta Pyhän Hengen vaikutuksen kautta, kun me rukoilemme. Me saamme kiittää siitä, että meillä tulee olemaan 3 nuorta tyttöä, joka tulee kasteelle. Mun rukous on, että tämä olisi vaan se, mikä se on, kun piti aina Israelin tulla ensimmäiset elonkerrosta, esikko. Mikä sitä kutsutaan suomeksi? Mitä? Ensilyhdet. Joo, ensilyhdet. Että se on vaan niin kuin alku siitä. Ja se sanoo, että me tuomme nämä sinun eteesi, Herra. Ja meidän pitää rukoilla niiden puolesta, Zelda, Naomi ja Siiri. Että tulee monet sen jälkeen. Me olemme jo vanhoja. Mä laitoin yksi kuva näistä lapsille ja sanoin, nyt mä oon virallisesti vanha. Mitä? Ei ole vielä ollut, mutta mulla on kuulolaitteita ensimmäinen päivä. Niin siksi mä sanoin, että nyt mä oon virallisesti vanha. Nyt on vaan keppi puuttuu. Että seurakunta saisi uusitua. Uusi voima, uusia ihmisiä, uutta iloa. Minä uskon, että meidän päivät ei ole vielä loppunut. Meillä on vielä vanhurskauden aurinko, joka tulee nousemaan. Ja sen siivien alla on parannus. Herra, siunatkoon meitä. Aamen. Rukoillaan. Kiitos, Herra, että me saamme olla niin kuin Maria sinun edessäsi, Herra. Kiitos, että me saamme viipyä sinun läsnäolossa. Kiitos, että me saamme katsoa sinun rukouselämää. Anna meille myös vaeltaa rukouksessa niin kuin sinä vaelsit alusta asti, loppuun asti ja vielä tänäänkin rukouksessa. Kiitos, Herra, että sinä annat meille voimaa meidän vajavaisuudessa. Kärsivällisyyttä ja kestävyyttä, Herra, kun me rukoilemme, että me saisimme nähdä niin kuin sinäkin kasteen aikana, että taivas aukesi, Herra. Me haluamme nähdä taivaan aukena ja Pyhä Henki, joka tulee alas, niin että ihmiset kääntyisivät sinulle, saisivat uuden elämän. Parannuksen. Me tahdomme nähdä sinun voiman, Herra, ja me tiedämme, että se ei tule millään muualla tavalla kuin rukoillen, Herra.
Herra, täytä tämän seurakunnan sinun rukouksen hengelläsi. Kiitos, että sinä annat meille voiman vaeltaa sinun kanssasi eteenpäin. Amen.